Vitsi mikä lötkö. Tää on suoraan 50 euron seteli. Tän takia tää on ihan kivaa hommaa tää mehiläisen hoito. Ei täällä kivempaa hommaa olemassakaan. Vähän näiden kanssa joutuu aina taistelemaan, mutta... Ja se, että alat saamaan niitä pesiä tällaiseksi, että niistä tulee sikana hunajaa, niin se vaatii pikkasen harjoittelua ja perehtymistä ja innostusta ja kaikkea mahdollista. Nämä on toikin on sellainen kenno, minkä mä nostin tuohon heti asiakas voisi tulla vaikka hakemaan. Tänäänkin olisi tullut vaikka kuinka paljon asiakkaita, mutta mä sanoin, että on pakko lähteä mehiläishommiin. Ja tässäkin, niin tää on aivan täynnä hunajaa. Tää näyttää todella hyvältä. Mä vaan katsoin, että näenkö mä kuningatarta tässä. En näe. Ja mä nostan tän silleen tänne sivuun, että tää menee sulkuristikon yläpuolelle. Sulkuristikko oli se sellainen metallilevy, millä pystytään estämään, ettei kuningatar enää muni tai edes pääse munimaan sinne. Kuningatar on sen verran lihava lötkö, että se ei mahu siitä, mutta nuo työläiset mahtuu siitä sulkuristikon läpi. Tässä mehiläisen hoidossa on monia sellaisia työkaluja, mitä pystytään käyttämään hyväksi. Kun otetaan esimerkiksi hunajia sitten pois. Yksi on sellainen kuin lehtipuhalli, sitten on sellainen kuin mehiläispako. Tämä menee myös sulkuristikon yläpuolelle. Mä vaan katson, ettei kuningatar ole tossa. Ja täällä on itse asiassa parvikennokin yksi. Eli jos tässä olisi parveilukuume tässä pesässä, niin tällaisessa, mä en tiedä näkyykö se siihen kameraan, tässä on tällainen pieni kenno, niin kuningatar olisi muninut tänne munan. Nyt se on tyhjä, mikä on hyvä. Eli me tiedetään, että tällä ei ole parvikuumetta. Se parvikuume tarkoittaa, jos se sellainen iskee päälle mehiläispesälle, niin se lopettaa hunajan tuotannon yhtäkkiä. Ja siitä pesästä katoo suurin osa hunajasta sen parven mukana. Plus kaikista paras keruuteho. Tämä on tällainen kittaava pesä, mutta onneksi on tämä työkalu. Niin tässä on vähän niin kuin sellainen vääntörauta. Me saadaan nuo kehät tuolta irroteltua. Sitten kun ne on irti, mehiläiset kittaa sen kehän yleensä vahalla tai sitten ihan propoliksella sinne. Ai että näyttää hyvältä. Tämän takia mä teen tätä hommaa. Tästä niinku tulee hyvä mieli, kun tällaisia pyörittelee. Sen takia mä annan Julin pyöritellä noita vähän huonompia yhdyskuntia. Vitsi. Nekin on läpi käytä, saadaan ne tervehtymään tässä ennen talvea. Mutta tollasissa, missä vähänkin vaivaa nosema tai mikään tauti, niistä ei tule hunajaa pätkän vertaan, niissä on vaan lisää työtä ja sellaista oikeastaan niin kuin rahanmenoa. Tosiaan Vilpunen kysyi siellä, että onko mikään eläin käynyt koskaan tuhoamassa pesiä, niin aika paljon on käynyt. Meilläkin on paljon 300 yhdyskuntaa. Nyt me ollaan täällä Tuusulassa, Kiilinmäellä. Täällä lähinnä vaivaa tikat, mutta sitten meillä on Kouvolan tasalla 100 yhdyskuntaa. Siellä vaivaa sitten tällä hetkellä karhu. Karhu oli rikkonut 12 mehiläispesää. Niin, mulla on karhun purenta jäänyt tähän. Jos tarkkaan katsotaan, siinä on ihmisen purenta vieressä, oli pakko kokeilla. Ja siinä on karhu. Se on pikkasen niinku syvempi, isot leikot. Ja sitten kun ajattelee, kuinka paljon sen suu aukeaa, tossa näkyy alarivi ja torahammas. Jumakauta. Se on ollut iso uroskarhu jäänyt riistakameraan monta kertaa. Tai karhut. Mä veikkaan, että yksi karhu, se riittää. Se saa hyvin aina viikon safkat, kun se käy yhden pesän pudottamassa. Ai että. Kyllä näyttää hyvältä. Mun pitäisi käydä oikein ikänäköleikkauksessa, niin löytäisi paremmin sen kuningattaren. Kun mulla on nämä 2 teholasit, niin joutuu pyörittelemään, kattelee aina tietyllä kohtaa. Mä oon joskus nuorempana, enkä siis ollut hirveän paljon nuorempi, nyt mä oon 50-vuotias, niin silloin ajattelin, että mä en ikinä saa laseja. Silmälaseja siis. Et mulla oli vielä
nelivitoseksi saakka, niin aivan täydellinen näkö. Sitten se niinku ihan paris vuodessa, mä luulin, että mulla on joku kasvain päässä, kun mä en enää nähnyt niinku lähelle. Että joutui puhelinta viemään kauas. Se niin nopeasti heikkeni se näkö. Ja sitä ennen oli niin hyvä näkö, että mä ajattelin, että mulla ei koskaan lase tule olemaankaan. Mutta toisin kävi. Elämä on täynnä yllätyksiä. Ai että tää näyttää hyvältä. Tää on ihan valmis otettavaksi täältä mukaan. Ja huomenna myytäväksi. Siellä on asiakkaita ostoksille, niin pistetään hyvä kiertämään ja annetaan siitä. Hyvä. Nyt jos on hirveän hyvä tuuri, niin noin pari viimeistä on täynnä hunajaa, mutta mä nyt en mitään haaveile vielä tässä vaiheessa sen enempää, että mä katton tänne eka. Sitä ei voi niin kuin arvailla, mutta mulla on sellainen niin kuin kutina. Tää voisi ollakin ihan niin kuin premium kamaa. Tää on ainakin ihan sairaan painava, kun ei mennä jaksa tuolla sorkkaraudan nostaa. Ui vitsi, tää on ainakin 4 kiloa. Ai että tää näyttää hyvältä. Huhhuh. Nää on hyviä mehiläisiä. Nää on ollut hyviä työmehiläisiä kyllä. Tää on kyllä ollut aivan loistava. Meinasin huutaa Julille, mutta eihän sit tuu mitään, että kun meillä on niin monta pesää, että jos mä joka kehän kohdalla huudan tuolla Julille, että tuu kattoo valtava lötkö. Mutta ei se varmaan innostu tästä niin kuin minä. Toi seuraavakin näyttää sellaisen joululahjapaketilta. Joo, siis mä myyn kennoina sekä sitten purkitettuna hunajaa, mutta kennoina tällä tavalla, kun mä myyn tätä eilisestä livestä, tuli ainakin 2 asiakasta, olisiko käynyt 7 asiakasta aamu 9 kello 2 päivällä. Monta tuli siitä edellisen päivän livestä, että ne sai siitä ajatuksen, mutta pyörii mulla muutenkin mainontaa, että multa saa hunajaa ihan ympäri vuoden. Mutta se on ihan näin intensiivistä, että mä livettäisin sitä, kun mä sitten sitä purkitettua hunajaa myyn kotoa. Että ai vitsi, tää näyttää hyvältä. Tää niinku on sellainen punertava, läpikuultava. Mä en tiedä näkyykö. Ei yhtään kuhnurikennoa tai sikiökennoa täällä. Tää on ihan tajuttoman painava. Tällaisessa kennossa, kun ostaa hunajan, niin tästä pystyy maistamaan jopa, jos on tosi herkät makuhermot, että mistä kukasta se voisi olla yhdistelemällä vähän sitä makua tietyn kukkien hajuihin. Esimerkiksi horsma, tähän tällaista voikukkaa ja sen sellaista. Niin tää on ihan niin spesiaali juttu. Moni suomalainen ei edes tajuu, kuin hyvää on hunaja kennosta, koska sitä pääsee niin harvoin maistamaan. Silloin kun mäkin aikaisemmin, niin mä myin kaiken tukkuun. Tänä vuonna oliko se 5,5 euroa kilo. Kun mä myyn näissä kehissä, mun täytyy pikkasen huomioida se, että tää kehä maksaa, plus sitten se, että kun mä myyn tällaisen yhden hunajakehän, niin mehiläisillä menee lähes sen verran energiaa uuden kennon rakentamiseen, mitä tyhjän kennon täyttämiseen uudella hunajalla. Eli jos mä linkoisin tämän ja laittaisin uudestaan tänne pesään, niin kun mehiläisillä on vähemmän sitten rakennettavaa, ne saa heti täyttää sitä hunajalle, niin mä saan melkein tuplamäärä hunajaa siitä pesästä, jos mä linkoon ja laitan sen takas tänne pesään täyttymään. Mutta nyt kun mä myyn kennoina, niin se menee uusia pohjukkeita. Ja mehiläisillä on tavallaan isompi työ tehdä se hunaja sinne nyt tällä meidän metodilla, kun me myydään näitä kennoja myös asiakkaille. Ja sitten meillä on se, että sitten me lingotaan sellaiset vajaammat kennot, mutta vielä ei ole hunajan korjuu aika normaali mehiläisen hoitajilla, vaan se alkaa heinäkuun viimeisellä viikolla. Mutta me ei ollakaan vissiin sitten normaaleita.
miten mehiläiset saadaan pois noista, kun otat mukaan? No, mä voin kohta näyttää, mutta mä otan tosta lähimmän oksa ja sillä sudin ne pois. Kaikista paras on kuusen oksa. Eli se joustaa silleen kivasti, kun sä kerran teet ranteella tällaisen liikkeen, se melkein heiluu siinä itsestään ja pyykkii mehiläiset pois silleen nätisti. Ja mutta sitten tässä on toinenkin tapa, niin kuin nyt näette, me ollaan laitettu sulkuristikkoja, tai ette mitään näe, kun nyt vasta laitetaan niitä tänne pesiin. Mutta sitten kun kerätään tätä isoa hunajaa pois, me voitaisiin laittaa tuon sulkuristikon tilalle sellainen laite kuin mehiläispako. Ja se sitten taas tekee sen, että seuraavana päivänä, kun tullaan hakemaan hunajaa, niin kaikki kennot on aivan tyhjänä mehiläisistä. Eli ne pystyy vaan menemään yhteen suuntaan ja pois siitä niistä hunajakennoista. Eli nyt kun me erotellaan hunajakennot tänne yläkertaan, niin mehiläispaolla saadaan kaikki mehiläiset ilman, että meidän tarvii edes harjata niitä niin sinne alakertaan. Eli se on se mehiläispaon yksi tapa niin kuin päästä mehiläisistä sille, ettei niitä tarvii harjata. 12 € kilo maksaa toi kennohunaja. Toi kenno painaa keskimäärin 3-4 kiloa. Se katsotaan paalla se tarkka paino. Ja sitten sen jälkeen niin siitä saa sen hinnan. Eli paino kertaa 12 on yhden kennon hinta. Mutta sitten mulla on myös sellainen, että jos sä ostat isoja määriä, vaikka 10 kiloa, niin sitten mä tiputan sen hinnan 10 € kilo. Sitten se onkin helpompi laskea siitä eteenpäin. Eli se on niin kuin kilo ja 10. Ja tällä tavalla, niin kun meillä on valtava paljon näitä yhdyskuntia kahdestaan hoidettavaksi, niin me päästään näistä parhaista kennoista tosi hienosti tavallaan eroon, että ne ei ole tiellä sitten, kun me pääsadon korjuu aikaa. Mä käyn hakemaan tuolta sellaisen kuusen oksan, mitä mä mainon. Näkee sitten sen lehtipuhallinta ja sitten niitä mehiläispakoja ja vaikka sun mitä systeemeitä. Nyt jos me halutaan tästä esimerkiksi näistä mehiläisistä eroa, tässä on tää harja, niin kuin mä sanoin, niin tää tälleen kivasti joustaa, niin ne lähtee niinku, se on jo melkein tyhjä. Eikä kukaan liiskaannu. Täysin luonnonmukainen menetelmä. Kuustakaan ei kiusattu liikaa, kun otettiin vaan tällainen pieni oksa. Noin. Pari pyyhkäisyä. Sitten Suomessa on erittäin hyviä ja ammattitaitoisia tarvikemyyjiä, jotka ei sillä tavalla vedätä, mutta siis sanotaan noin verkkokaupat kaikki, mitkä tuolla myy mehiläisen hoitotarvikkeita, niin kyllä siellä on sellaista vähän turhaa kamaa suuri osa. Mutta nämä suomalaiset, mitä on Suomessa, jotka myy mehiläisen hoitotarvikkeita, mä voin mainita muutama, esimerkiksi Mesimestari, Korpiahunaja, Haneo Paradise, Välimäen hunaja, niin nämä kaverit, niillä on ollut kokemus tavallaan mehiläisen hoidosta siinä tarvikemyynnin ohessa, että etenkin tämä Juha Nuutero, joka on siinä Mesimestarilla, niin hänellä on hienot systeemit kyllä. Kaikki vissiin lähtenyt vähän niin kuin tästä mehiläistarhauksesta eteenpäin. Ja paljon keksintöjä, mitä hän on itse tehnyt. Ja myy niitä nyt valmiina tuotteena mehiläishoitajille. Ja sitten tämä Nuutero on mulle silleen tuttu, kun mä oon ostanut kaikki nämä pesälaatikot siltä Nuuterolta. Ja sitten kun mä teen tonne ammattikorkeakouluun opennäytetöitä sun muita, niin tämä Nuutero tarkisti, että me ihan bullshittiin ollut jostain jutuista liittyen mehiläistarhaukseen kirjoittanut, niin siitä iso respekti siitäkin hommasta sille buulaakille. Ja tietenkään niin kuin, siitä ei saanut mitään muuta kuin hyvän mielen meikäläisen puolelta. Ja tekivät sen niin kuin hyvää hyvyyttää rakkaudesta lajiin.
Mä en tiedä kuuluuko tää sinne liveen tää mun höpötys enää tällä auton takana. Ihan sama. Nyt menee vähän super hitaasti, kun mä tässä höpöttelen samalla ja koitan saada tätä juttua tässä tehtyä. Kauanko kuningatar elää? Kuningatar voi elää jopa 6 vuotta, mutta tässä hunajahommassa niin kuningatar pidetään yleensä 2 vuotta ja sen jälkeen se vaihdetaan. Eli silloin kun se munii kaikista koviten, kun se on 2 vuotta tai vajaa vanha. Ja siihen oli jäänyt yksi ressukka litistynyt vähän, niin mä otin sen nätisti pois ja asettelin tuonne viimeisille leposijoille ja pesä ulkopuolelle. Jaha, sitten taas reissu tuonne autolle. Ja tämähän on niinku tosi kevyttä hommaa, kun tässä kohtaa, kun me niinku tyyli kehä 2 kerrallaan kannellaan näitä. Tällainen 4 kiloa ei tunnu missään, mutta sitten kun on pääsatoaika, kun joutuu laatikko kerralla nostelemaan, tai hyvässä tapauksessa, niin se saattaa painaa 40 kiloa toi yksi loota. Ja se on se yksi syy, minkä takia esimerkiksi nämä mun kaikki kalustot on Styroxista. Tollanen yksi Styrox-laatikko, eli pesäosasto painaa noin 1,5 kiloa, tämä Styrox-laatikko. Mutta sitten jos tämä olisi puinen eristetty, niin se saattaa painaa jopa 12 kiloa. Sitten jos ajattelet, että kantelet niitä laatikoita tonne 12 kiloa plus sitten vaikka 40 kiloa hunajaa siihen päälle, se alkaa olemaan 52 kiloa, niin sitä toistoa kun tekee muutaman viikon putkeen, niin siinä huutaa lihakset hoosiannaa. Hyvää reeniä, mutta kun tää on pakko tehdä, niin se ei silleen ole kiva. Ja monet mehiläistarhaajat, jotka varsinkin uudet kun ne aloittaa, ne ei enää käytä tätä sanotaan Langstroth standardiksi, tätä kehän kokoa. Ne käyttää sellaista, missä on 1/3 pienempiä nämä kehät Suomessa, mutta mä käytän tätä vanhempaa standardia, koska mä jossain vaiheessa ajattelin, että mä pääsen suhteessa vähän halvemmalla, koska samalla hinnalla saat vähän isomman kehän, niin sen takia mä käytän edelleen tätä. Nyt täällä on vähän vihaisia mehiläisiä, niin kuin näkyy. Juli, I need that smoke. Niin nämä vanhemmat konkarimehiläiset, sitten kun ei savu enää olekaan, niin ne havahtuu siihen, että tässä on joku ihan muu tilanne kyseessä ja ne niinku iskee mehiläisen hoitajan kimppuun kuin sikalimppuun. Niin mulla alkoi tuossa olla naamassa jo niitä. Tosiaan tää mehiläispuku, jos mä oon vaan osannut laittaa kiittää, niin se kyllä estää, ettei ne pääse pistämään, mutta se on äärettömän epämukavaa tehdä töitä silleen, kun on sitten sellainen pieni riski siinä. Ootko sä nähnyt täällä TikTokissa joku ulkomaalainen käsittelee mehiläisiä ihan ilman suojapukua? Joo, oon nähnyt. Voi tulla tänne mun pesille käsittelee. Et se riippuu hyvin paljon siitä, että minkä rotu siinä on ja minkälainen jalostusaste niillä on niin mehiläisillä. Eli tietyt nämä yhdyskunnat, niin kuin tämäkin kerää valtavasti hunajaa, niin tämä myös valtavasti puolustaa tätä pesää. Ja se voi johtua siitä, että tässä on suhteessa enemmän vanhoja kenttämehiläisiä tässä pesässä. Se, että jos mä nostaisin vaikka johonkin syntymässä olevia peittosikiöitä, niin mä voisin käydä hoitaa sitä vaikka alasti, kun siellä ei ole näitä vanhoja konkareita. Kato, nämä kaikki, jotka tässä nyt pörrää,
savusta huolimatta niitä ei hämätä enää, niin ne haluaisi meikäläisestä eroa niin kuin pistämällä. Ja jos mehiläinen pistää, niin se kuolee. Eli ne on siinä mielessä, ne suojaa tätä pesää. Ja nyt niin kuin näette, mitä lähemmäs mä alan purkaa tonne kuningatarta tätä yhdyskuntaa, sitä vihasemmaksi ne käy ja puolustaa sitä. Vaikka meillä on tossa jo muutamia peittosikiöitä otettu pois, niin ja nyt mä joudun vähän marinoimaan näitä mehiläisiä tuolla savulla, ettei ne tule kaikki tähän, koska se on tosi ikävää, kun täältä ei täältä suojapuvun takaa enää näe, mitä tässä pitäisi olla tekemässä. Ja tässä kohtaa sitten, jos ei siellä ole savua, niin ne tikkaa noin hanskojen läpi. Ja kun mulla ei ole mitään suojahanskoja, vaan tällaiset kelmut vaan käsien päällä, niin menee niin kuin läpi niin, että tuntuu. En saanut pistosta, vaan tuossa oli sellainen kehärautalanka, niin se meni hanskasta läpi ja osui sormeen äsken. Sen takia mä tuossa vähän heilahdin, kun vaihdoin sormen. Täällä on tuollaiset rautalangoilla toi pohjuke kiinni tuossa. Kahdella etusormella pystyy siis nostamaan tämän kehän tuolta ylös, mutta sitten pitää saada toi keskisormi tonne alle tukemaan, niin ei tarvitse käyttää voimaa puristamiseen. Niin sitten aina kun sitä keskisormea työntää ton kehälistan tonne väkäsen alle, niin jos siinä on mehiläinen, niin se pistää, niin sen takia siinä aina tosi varovasti työntää sen sormen siihen, että ettei vaan ole mehiläinen välillä. Meillä on paljon pesiä täällä käytävänä läpi, niin ei sit tule yhtään mitään. Et jos sulla on ekan pesän jälkeen, niin kädet sellaiset perunat, että sä et saa enää näistä kehistä kiinni. Tässä alkaa pikkasen olemaan liikaa noita mehiläisiä. Tässä pesässä on nyt tällä hetkellä ehkä 25 000 mehiläistä arviolta. Ne on nyt pakkautunut tuohon etuosaan, mutta sitten jos nämä olisi niinku todella vihaisia nämä mehiläispesät, niin jo siinä kun mä menen kurottamaan kehää tuolta, niin siinä kohtaa ensimmäiset hyökkäis käsien kimppuun, eli nämä on tosi ok nämä mehiläiset. Täällä on munittuja kennoja, eli täällä on kuningatar hyvässä hapessa jossain, mutta vielä mä en ole sitä nähnyt. Toi on sellainen, joka menee niinku sulkuristikon alapuolelle ehdottomasti, koska siellä oli munia. Ja taas sellainen ujo hivuttautuminen, että saa ton oikean käden sieltä kamerasta katsottuna vasemman käden keskisormen tukemaan, niin ei tarvitse puristusvoimalla pitää tätä kehää tuossa ilmassa. Kamalan kuuma alkaa olemaan täällä. Tää on kuumaa hommaa, eli hiki vaan tippuu ja näistä silmälaseista näkee vielä vähemmän läpi. Mulla on tässä 36 pesää tässä Kiilinmäessä. Tässä pellolla on 32. Kyllä mulla saattaa itse asiassa olla 42, nimittäin tuossa on sitten ihan ton mäen päällä, niin siellä mulla on sitten vielä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Joo, saattaa olla 42 lähempänä totuutta, mutta tässä pellolla on sellainen 36 pesää. Eli tässä on tää rivi, tässä ei ihan koko rivi näkään, mutta sitten tuolla toisella puolella menee kans rivi.
siinä ikävä kyllä kestää hetki, että niin kuin hahmottaa tämä homma. Ja koskaan tässä ei niin kuin tule ihan täydellistä taituria, korkeintaan omasta mielestään. Mutta se ei ole totta, jos siitä alkaa tuntua. Eli tässä on niin paljon sellaisia pieniä juttuja, jotka niin kuin väistämättä aina unohtuu tuossa talven aikana. Ja sitten kun niitä on oivaltanut siinä edellisenä kesänä, niin niitä ei tainnut laittaa ylös. We can take from here some fruit there. And just in case we can check that there is no queen, there is two good egg. That lower one is better. This one. Take that, check and make very sure that there is no queen. Toi Juli kyseli tossa, kun toi seuraava pesä, mikä tuossa käsiteltiin, tai on käsittelyssä, niin se oli parveillut. Ja siellä ei ollut noita peittosikiöitä, niin mä annan tästä pesästä sille peittosikiöitä. Eli silloin kun tämä yksi kenno on kokonaan täynnä peittosikiöitä, eli syntymässä olevia mehiläisen poikasia, niin tähän mahtuu noin 5200-5300 nuorta mehiläistä, jotka syntyy siitä. Eli tällä tavalla me voidaan niin kuin tehdä sellaista kuorman tasausta, eli ottaa vahvasta pesästä ja saada näitä elinvoimaisiksi, näitä vähän heikompia pesiä. Mutta niin kuin pääsääntöisesti näitä mitään pesäosastoja, mitään ei saisi sekoittaa keskenään, koska sitten jos sattuu sellainen, että joku mehiläistauti sattuisi vaivaamaan jotain tiettyä pesää, niin silleen se just levii. Mutta nyt tässä tilanteessa niin silmämääräisesti niin voidaan pienellä riskillä täyttää heikompaa pesää tästä vahvemmasta pesästä. Ja se on itse asiassa syy, minkä takia, niin kuin varmaan huomasitte, niin täällä on ruokinta-automaatit, sulkuristikot, kaikki on tässä aina tässä pesällä. Eli mä en keräile, monet mehiläisenhoitajat, ne keräilee esimerkiksi ruokinta-automaatit aina pois ruokinnan jälkeen myöhään syksyllä ja näin poispäin ja sulkuristikot ja kaikki. Mutta mä annan olla, ne on pesäkohtaisia. Eli mä jätän ne siihen pesälle, niin sitten niitä ei tarvitse desinfioida ja sitten ei ehkä haitalliset sairaudet tai mehiläistaudit niin leviä sitten muihin yhdyskuntiin, mutta tämä näyttää niin hyvältä. Tämä pesä. Täällä on niin paljon hunajaa ja munia ja tälleen kun mä kävisin joka pesän läpi, me päästäisiin ikinä täältä pois. Tämä jätän itse asiassa tähän alaosastoon aika lailla keskelle. Ja nyt mä aloitan sitten tämän pesän sellaisen manipuloinnin niin kuin tästä eteenpäin. Eli mä jätän tosiaan munat ja suurimman osan peittosikiöistä hunajasta siirrän pois Kuningattaren tieltä. Ai että, tää on ihan täynnä siitepölyä. Hyvältä näyttää. Eli siitepöly on sitten sellaista, mä en tiedä näkyykö se siihen kameraan, mutta tässä on eri väristä siitepölyä eri kasveista. Ja sitten se on noiden toukkien ruokaa. Eli noi mehiläiset syöttää sitten noille toukilleen sen jälkeen ton siitepölyn, kun ne on käyttänyt kennossa sen hunajan kanssa mehiläisleiväksi. Sitä sanotaan perkaksi, eli mehiläisleiväksi. Sitten sen jälkeen niin se on sellaista erittäin hyvää ravintoa. Ja kun siitepölyjä on paljon eri kukista poimittuna, niin mehiläiset säilyy ja etenkin se tuleva jälkikasvu on tosi tervettä, kun on paljon siitepölyjä. Tämän takia justiin niin mä jätän tänne, missä mä haluan, että tulee paljon uutta populaa, niin mä jätän siitepölyt tänne
tulevien toukkien mahdolliseksi ruuaksi. Tuolla alkaa olla vähän liikaa noita mehiläisiä. Mä teen pikkasen sinne tilaa marinoimalla näitä mehiläisiä. Hyi vitsi, näyttää hyvältä. Pakko tulla näyttää siihen lähemmäs kameraa. Mehiläiset vähän peittää, mutta tää on siitepölyä tossa syntymässä olevia työmehiläisiä. Ja täällä on myös syntymässä olevia. It's up. Okay. That one you can leave upstairs, but not that other one. Eli silloin kun tuolla on tuolla kehissä vähänkin hometta, niin ne heitetään pois kehistä kokonaan sieltä pesästä, kehästä. Vaikka toinen puoli on tosi hyvä, niin pois vaan. Se on viemässä siellä tilaa ja se yhdyskunta todennäköisesti enemmän kärsii siitä, kuin kukaan hyötyy. Mä en niin kuin huvikseen ota yhtään pistosta, että jos muakin pistää 5 mehiläistä kaulan yläpuolelle, niin siitä tulee vähän sellainen ihan kuin olisi oksennustaudissa, alkaa yrjettämään vatsataudissa. Semmoinen fiilis. Ja meillähän on sitten niin kuin kun talvellahan tässä mehiläisen hoidossa ei ole juurikaan mitään tekemistä, kun mehiläiset talvehtii näissä mehiläispesissä, niin silloin me ollaan aika paljon matkusteltu ja meillä on sellainen YouTube-kanava kuin Travel South, joka me laitettiin tuossa, olisiko puoli vuotta sitten pystyyn, niin me ollaan käyty erilaisissa paikoissa tutustumassa Egyptissä esimerkiksi egyptiläiseen mehiläistarhaukseen, Kreikassa, monessa tällaisessa. Mutta sitten me ollaan yhdistetty siinä Travel South-kanavalla myös tämä, että mua on aina kiinnostanut kaikki sellainen mytologia ja tällaiset megaliittiset kohteet. Niin me ollaan käyty just näillä Giizan pyramideillä ja tutkittu kaikkea sellaista poikkitieteellisiä paikkoja käyty läpi Perussa, esimerkiksi Boliviassa, Chilessä ja näin poispäin. Mutta sieltä löytyy sitten sellaista kanavaa, niin kuin sitten talvisi on tehty. Mutta käytännössä mitä se tarkoittaa, niin että nämä mehiläiset niin kuin mahdollistaa monta juttua, mitä ilman mehiläisiä ei olisi ikinä ollut mahdollista. Esimerkiksi se vapaa-aika viikkosin on ihan toisenlainen kuin se, että teet 5 päivää viikossa oikeita töitä. Tämäkin on oikeat työt, että mä sanoisin, että tämä on rankempaa kuin normityöt, mutta kun tätä ei kestä kuin 2-3 kuukautta, 4 kuukautta maksimissaan vuodessa. Mutta niin siinä mielessä niin tätä ei voi oikein verrata sitten sellaiseen työhön, missä käyt 5 päivää viikossa joka viikko ja pidät vain kuukauden kesäloma. Eli nämä mehiläiset on mahdollistanut sellaisen maailman tutkimisen ja sellaisia omien juttujen eteenpäin viemisen ihan eri tavalla kuin sitten sellainen vakiotyö. Joo, että käykää vaan ihmettelemässä sitä Travel South-kanavaa, että siellä on kanssa omasta mielestä ainakin ihan mielenkiintoisia juttuja. Eli se on YouTube-kanava ja siinä on sellainen se profiilikuva, että siinä on meikäläinen, oliko se Machu Picchu muurit siinä takana perustautettu kuva. Ja siellä on joku 500-600 videoa suunnilleen. Mä oon sinne upannut, että eri maista. Mutta nämä viimeisimmät on Egyptistä ja Kreikasta. Ja sitten tämä mehiläisen hoito, tämä on sellaista, että tässä törmää ihan uskomattomiin juttuihin. Uskallankohan mä kertoa? On, siis tämä harrastus on tosi helppo aloittaa, eli tämä ei tarvitse oikeastaan mitään muuta kuin positiivisen mielen ja
käy yhden mehiläiskurssin mielellään. Mä en käynyt mehiläiskurssia, vaan mä luin kirjat ja sitten mä olin omasta mielestäni valmis aloittaa, mitä en ollut. Ja sitten mä aloin sillä. Mutta sitten mä kävin jälkikäteen, niin kuin mä kävin vasta joku pari vuotta sitten, kun mä tunnen yhden nuoren mehiläistarhan ja kaveria, ajattelin, että ihailin vähän sitä, että siinäpä pätevä kaveri ja sitten piti näitä mehiläiskursseja. Mä menin ihan huvikseen siihen kurssilla, vaikka mulla oli 300 mehiläispesää. Eli tää kaveri, niin se on niinku 3. sukupolven mehiläistarhaaja ja sen isä ja isoisä on hoitanut mehiläisiä ja niillä on tosi fiksuja kaikkia juttuja. Voi välittää sitten yhteystiedot hänelle, mutta tässä suoraan mä en viitti antaa, kun mä en ole kysynyt hänet lupaa. Mutta mehiläisenhoidon kursseja järjestää kaikki mehiläishoitoyhdistykset. Niistä on Helsingin seudun mehiläishoitajat, stadin tarhaajat, kaikki nämä järjestää kursseja, mutta ja sellainen kannattaa käydä ja se ei paljon mitään maksakaan, että se on joku yleensä 100 se kurssi ja sitten yleensä jos haluaa, niin sitten sen kurssin päätteeksi yleensä se mehiläistarhaaja on valmis myymään vielä niille kurssilaisille mehiläispesät sen kurssin päätteeksi, että se on sellainen aika kiva se paketti. Ja näin niin kuin mehiläishoidon mulle tulee aika paljon itselle kyselyitä just, että myynkö mehiläispesät ja koulutanko siinä, että voinko kouluttaa siinä sivussa, niin se on ihan täysin mahdotonta, koska sitten jäisi hoitamatta nämä mehiläispesät ja se on kuitenkin, siitä ei saa mitään verrattuna sitten tähän hommaan, että kun tämä on se päähomma, niin ei ole aikaa olla puhelimessa ja päivystää sitten ja kertoa, vaikka mielellään kertookin näitä juttuja tälleen, mutta tälleen tämä tieto menee useammalle ihmiselle kerralla, kun puhuu tälleen livessä tai sitten videossa. Mä vien tämän hunajakehän tonne, mä näytän taas maailman parasta hunajaa sinne liveen. Kattokaa miten kaunis tollainen punainen läpikuultava väri on tässäkin kennossa. Vähän peittämätöntä, mehiläiset on vielä kuivatellut sitä, mutta me otetaan tää. Mun tavoitteena olisi se, ettei tarvitsisi lykätä 3. kerrokselle yhdyskuntaa, että saisi 2, koska se pärjää paremmin, koska tässä on 2 viikkoa satoaikaa jäljellä, niin mä en halua kerätä sieltä sellaisia tyhjiä vahapohjukelaatikoita näitä pesiltä pois. Eli se on se syy. Mehiläiset tykkää aina vähän tiiviimmästä kuin sellaisesta avoimesta pesälaatikosta. Nyt tää mun suojavarustus vähän rakoilee, kun pääsee tonne kauluksen sisään noin mehiläiset juoksemaan. Joo, meillä on paikka Helsingissä, eli me asutaan itse Helsingin Malmikartanossa ja siinä meillä on siinä Omenanpuutarhassa lähimmät mehiläisyhdyskunnat. Nyt me ollaan Tuusulassa Kiilinmäessä hoitamassa mehiläisiä. No eikös nämä kaikki koita pistää sua koko ajan jostain kohti? No ei ne kaikki yritä, mutta niin kuin savulla sai rauhoitettua, että ne yritti tohon alkaa vihaseksi, mutta ne rauhoittuu aika kivasti, että ne pommittaa yleensä tähän kasvoihin sitten kun ne suuttuu. Ja kun ne suuttuu, niin sitten ne ei onneksi pitkävihaisia, että sitten mä voin näyttää ehkä, tai mä en tiedä uskallanko mä näyttää, mutta mulla on sellaisia videoita jostain 10 vuoden takaa, kun mulla oli oikeasti sellaisia vihaisia. This is one of the
most active hive what I have, and they are kind of, they are not Africanized bees, but they are really active. So I just got several stings. Mulla oli oikeesti sellaisia vihaisia mehiläispesiä, kun ei osannut oikein silloin tätä hommaa, niin kun sellainen musta parvi pommittaa koko ajan joka suunnasta, se on ihan karmeeta. Siinä tulee sellainen pakokauhu niin kuin sitten kun sä teet sitä 10 tuntia päivässä. Siinä niin kuin väistämättä alkaa jossain kohtaa miettiä, että laitoinko mä vetoketjun kiinni ja että vitsi jos mä kaadun ja repee vaikka toi. Mutta mitään tällaista ei ole näiden kanssa, kun nämä mehiläiset on tällaisia lauhkeita kuin lampaita. Eli tämä itse asiassa halusin pölliä täältä ihan vaan sen takia, että mä saisin tonne mehiläiselle lisää munitatilaa. On mua pistänyt silleen just kun pääsee tonne hihaan, niin ne joutuu paniikkiin, kun ne ei tiedä, että mistä ne pääsee ulos. Niin silloin on pistänyt kyllä. Eli sen takia mä tarkkailen just hihoja ja välillä vetoketjuja ja kaikkia sellaisia, että ne on kiinni. Sitten kun mä oon pikkasen vielä allerginen, niin, ja en ole tottunut tosiaan siihen, se on aika kivulias toi pisto, niin mä kyllä yritän pitää huolen, ettei tulekaan niitä pistoja. Jaha, taas mennään. Here we go again. Yhdestä pesästä, niin sieltä on nyt saanut kantaa aika hyvin jo hunajaa pois ja lisää on tulossa isot määrät, mikä on tietysti hyvä. Jokaisella mehiläishoitajalla niillä on sellaisia omia kikkoja, niin kuin tässä sellaisia olevinaan jotain salatiedettä, mutta niin kuin perusasiat on hyvin simppeleitä tässä touhussa. Mehiläiset hoitaa isomman työn, että mehiläishoitaja sitten tavallaan hämmentää siinä vähän välissä ja auttaa ja vähän kiihottaa mehiläisiä tällaiseen parempaan lopputulokseen. Nyt tässä kohtaa mä lasken, paljon mulla on näitä yläkertaan meneviä. Toi ehkä menee vielä alakertaan, kun mä laitoin sen tohon. Juli vei yhden siitä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ne mahtuu hyvin tonne. Eli tässä on ihan tuoreita vahapohjuksia. Nämä on just prässätty. Ja ja nyt mä koitan saada tänne nämä ensimmäiset kehät silleen, että mehiläiset kerkee välistä pois. Ne on vähän ihmeissään. Tulkaa välistä pois. Julilla on savu. Huh? Okay, good. But is it weak or not? Okay, but do that make the lower box if you use excluder. Make the lower box so that turn some fresh eggs little bit vertical. Then is there heavy honey? Yes, then put excluder and shake every. No, not need to shake. Just put excluder there.
And those broods, whatever broods is there, put side by side. You can put there. Eli tuossa tapahtui sellainen, että me monistetaan tuolla yksi tuollainen mehiläisyhdyskunta. Meillä on muutama tyhjä laatikko tuolla, niin tehdään sinne uusi yhdyskunta. Eli tää on tällainen backup-tarha meillä tässä vähän niin kuin Tuusulassa. Tässä on iso mehiläismäärä. Tässä pellolla ehkä 36 näitä mehiläispesiä ja sitten meillä on tuossa Kiilimäen mäellä, niin meillä on niitä vielä joku vajaa 10 lisää. Tää on niinku Tuusulaa, eli ollaan pääkaupunkiseudulla. Ai niin, mun piti katsoa, että miltä tää näyttää. Oliko tää sellainen? Niin joo. Kyllä. Tässä oli sitä siitepölyä. Tää näyttää niin hyvältä, että tässä on niin paljon siitepölyä, että mä jätän sen sulkuristikon alapuolelle. Elikäs mä teen tänne vähän tilaa. Sorry girls. Nyt mä laitan tän Saanko mä tuon välin tukkoon vai meneekö sinne koko ajan porukkaa väliin? Sitten mä laitan vielä yhden kehän siihen. Viittavaille valmis. Rallikuski myös. Joo, melkein joo. Rallikuski. Katsotaan, laittaa tosta. Päästäkääs vähän. Antakaas tilaa. Mä vähän heiluttelen edestakas. Pois sieltä välistä. Pois välistä. Äkkiä noin välit tukkoon sieltä. Noin. Eli mä haluan liiskata tonne noita mehiläisiä, ettei ne levitä sitten jotain mahdollisia tauteja tai jotain. Nämä mehiläiset on niin kuin lähtökohtaisesti todella hygienisiä otuksia. Ai niin, mun piti kertoa siitä. Eli minkä takia, miten mehiläiset tekee luontoon omia pesiä. No nämä hunajamehiläiset ei tee, tai ne ei pärjää Suomen talvessa, koska ne voi pärjätä, jos on joku vanha lato, tai aitavintti tai joku navetan yläkerta, mikä käy vähän lämpimämpänä. Sellaisessa ne voi pärjätä, tai joku kirkoullakko. Mutta niitä paikkoja on Suomessa vähän, missä mehiläinen, että jos se parvena lähtee tästä karkuun, niin yleensä parvi kuolee talvella sitten, jos ei sitä joku saa otettua parempaan talteen. Ja joo, mä voisin kertoa sellaisen tarinan esimerkiksi, mikä oli sellainen juttu, mitä mä en olisi ikinä törmännyt sellaiseen, jos mä hoitaisin näitä mehiläisjuttuja tai mehiläispesiä. Niin, meillähän on näitä mehiläispesiä erämaissa, muutamissa silleen, että ne on yleensä vähän enemmän syrjässä kuin missään lähellä mitään kaupunkia. Meillä on myös kaupunkipesiä ja ostoskeskuksen katolla sun muita pesiä, mutta sitten pääosa pesistä on kaukana liikenteestä. Niin mä kysyin yhdeltä maanomistajalta sellaisen jutun, että kävisikö semmoinen, että kun siellä on mehiläispesiä, niin että voisinko mä lennättää mun kuvausdronea siinä, koska se on hän omistaa valtava alueen ja ne on puomitettu kaikki ne tiet, sinne ei pääse kuin vaan minä ja sitten muutama mökkiläinen hänen maidensa läpi. Ja sitten sanoi, joo, kuvaa vaan ja kysyi, että mitä sä meinasit kuvata, niin mä sanoin, että kun mä oon käynyt siinä mehiläispesillä, niin mä oon huomannut, että siellä on sellaisia valtavia lohkareita,
niin kuin jääkaudelta jäänyt lohkareita sinne keskelle sitä sellaista avohakkuualuetta. Että mua kiinnostaa, että mitä niiden lohkareiden päällä on, kun siellä ei ole varmaan kukaan käynyt 1000 vuoteen. Tai ainakaan niin kuin, kun mä mietin, että kun jo pelkästään se, että me käydään siellä mehiläispesillä, siinä on oma homma. Saati sitten jonkun sellaisen omakotitalon kokoisen lohkareen päällä. Niin se on kuvaile vaan. Ja sitten se oli sellaisessa paikkaa, missä oli sellaisia isoja, valtavia kiviä sellaisella isolla hakkuaukiolla. Niin se oli just hakattu se hakkuaukio ja sitten se oli vielä korkea mäki, mistä näkyi hienosti kaikkia järviä ja se maisema siitä. Niin mä lensin sinne dronella, niin mä huomasin, että ne kivien päällystät, niin siinä oli siihen kiveen hakattu karhun naamoja, sitten oli leijonan naama ja sitten oli sellaisia maalauksia, vähän niin kuin luolamaalauksia. Ne on kaikki ihan selviä ja niin varmaan ei ole ja niitä ei tiedä kukaan missä ne on. Niin esimerkiksi se oli sellainen hieno tilanne, kun tosiaan niin sit sieltä löytyikin jotain, kun itseä vähän aina kiinnosti, että mitä hittoa noiden kivien päällä on, että onkohan sinne joku joskus käynyt tekemässä jotain sinne. Ja olihan sinne, että esimerkiksi karhu on joskus Suomen mytologiassa, sitä on vissiin palvottu. Ja sitten kun mä ihmettelin, että miten sinne on sinne kiveen päälle päästy, niin dronella pystyi hyvin kuvaamaan. Siellä oli sellaisia niin kuin monttuja, meni sellaisia spiraalin muodossa monttuja. Eli ne oli varmaan tehnyt reijän eka siihen kiveen ja sitten lyönyt, tiedätkö, tällaisen, niin kuin tikapuut mennyt sinne päälle. Mutta ees tämä maanomistaja, jonka nimeä mä yritän olla sanomatta, niin sekään ei tiennyt, eikä sen isä eikä isoisä. Ja se on ollut niin pitkään, kun ne muistaa monta sataa vuotta sillä suvulla se tila. Ja tällaiset mä löysin sitten sillä mun DJI 4 Pro. Eli nyt mä varistin noin suurimman osan mehiläisistä tonne alakertaan niin sanotusti. Sitten mä otan tämän vanhan laatikon. Mä etin sellaisen paikan tossa, missä ei ole mehiläisiä. Mä vähän auraan ja kolautan tohon. Tää vanha pesäosastokin tulee puhtaaksi. Sitten sen jälkeen mä otan nämä villirakenteet pois tällä kalkkatsydämillä. Ja tämän jälkeen mä alan latomaan tähän samaan laatikkoon. Tarkistan vielä, ettei kuningatar mene, niin näitä, mistä tullaan keräämään hunajasato 3 viikon päästä viimeistään. Odotamme tulla tänne tarhalle sitä ennen vielä. Tässä on se sama rautalanka, joka aina menee hanskan läpi etusormeen, kun tästä ottaa aina samalla lailla. Tällainen terävä napautus ja mehiläiset menee sinne alakertaan niin, että heilahtaa. Ja seuraava. Katsotaan, näkyykö kuningatarta. Sen takia mä katson, että jos mä löydänkin sitten yhtäkkiä sen kuningattaren, niin tää kehien täristely loppuu kuin seinään. Ja mä voin vain sen kuningattaren tiputtaa sinne ja sen jälkeen laittaa nämä loput kamat laatikkoon ja au wiedersehen. Se on niinku siinä se tää homma sitten. Eli ei tarvii enää ravistella, jos se kuningatar löytyy tästä. Eli sitten se menee tää homma valon nopeudella maaliin. Sitten täällä on tällaisia, jos on vähän mehiläiset päässyt tänne väleihin, niin otetaan sellaisia jumissa olevia mehiläisiä pois täältä. Ne pääsee puhistelemaan itseensä sitten tuossa alustalla ja sen kaverit tulee myös vähän jeesimään siinä. Mehiläisten siskoskaverit. Tohon vähän aurataan tilaan, että mä saan tosta kiinni. Tää on paha, kun alkaa olla hunajas käde. Niin ne luulee, että joku tarras kiinni, ne saattaa silloin kanssa pistää. Ei näy kuningatarta edelleenkään. Eikä näy sielläkään. Eikä näy vieläkään. Noin. Siihen menee. Sinne menee.
Ei ole kuningatarta. Eikä siinä. Mitä raskaammaksi tää kehä muodostuu, sitä herkemmin se kehä menee rikki, jos mä vaan lyön tuohon kehän päätyyn. Ja varistelen mehiläiset sillä tavalla ulos. Noin, sinne meni. Mitäs täällä? Mikä täällä on hätänä? Täällä ei ole mikään hätänä. Tätä täytyy vähän puhistaa. Tuossa on muutama mehiläinen jäänyt tonne väliin. Niitä ei saa mennä tonne yhdyskuntaan. Ettei ne aiheuta siellä mitään ylimääräistä. Aiheuta siellä mitään ylimääräistä hämminkiä. Että ne joudutaan nyt elvyttämään, jos ne elpyy, niin tuossa pesälaatikon ulkopuolella. Pesälaatikko pitää olla aivan täydellisen puhdas. Jaha, sitten seuraava. Viimeinen. Jos täällä on parempaa harja. Uusi harja. Katsotaan uusi harja. Mä oon jäänyt vähän tiettyihin paikkoihin vähän jumiin. Mä nostan ne tosta tikulla vaan ylös tohon. Noniin. Nyt ollaan siinä sulkuristikkovaiheessa. Ja sulkuristikkohan oli tällainen metallinen osa, jonka laitetaan siihen. No, tässä on esimerkiksi rikki mennyt sulkuristikko. Eli kuningatar pääsee tänne yläkertaan. Eli mä joudun vaihtaa tän ehjää. Miten tää on mennyt tälleen rusetille? En tiedä. No niin, täällä on uusi sulkuristikko. Vanha lähti eteenpäin. Tää uusi sulkuristikko vaan tulee tähän näin. Sillä ettei mehiläisiä liiskaannut sinne väliin. Sen jälkeen nostetaan tää täynnä hunajaa ja sikiöitä oleva kehä tuohon. Laatikko siis. Ai jumaleissa. Se on painava. Ja tää tulee olemaan täynnä hunajaa. Hetkisen, muutaman päivän päästä. Milloin tuossa alakerrassa hommaa, niin nää tuskin parveilee nyt, kun kuningatar on siellä eroteltuna noista peittosikiöistä kokonaan. Tämähän kannattaisi tää mehiläisvaha ottaa talteen tästä, mutta mä en oo nyt ottanut sitä. Mehiläisvaha on todella arvokasta. Todella arvokasta kamaa. Paljon kilo maksaa? No kilo maksaa tällä hetkellä niin 12 € kilo tällaisessa kehässä. Yksi kehä painaa noin 3 kiloa, silloin se yksi kehä, niin tätä sanotaan hunajakehäksi, se kokonaisena maksaa 36 €. Ja sitten lasipurkissa on 15 € kilo, se maksaa sen takia enemmän lasipurkissa, koska se pelkkä lasipurkki maksaa yli euro. Ja sitten siinä on omaa työtä. Mutta kaikki tää hunaja, mitä täältä tulee näiltä mun pesiltä, ja voi sanoa, että kaikilta muiltakin suomalaisilta mehiläishoitajien pesiltä, niin se on 100% hunajaa. Koska täällä ei kerta kaikkiaan ole minkäänlaista tilannetta tai järkeä syöttää sokerilientä mehiläispesille, koska hunajaa tulee luonnosta niin paljon. Ja jos me annettaisiin sokeria sinne, joka maksaa 1,5 € kilo, niin mehiläiset ei tuo sitä autenttisen aitoa hunajaa tuolta luonnosta, joka tulee sieltä ilmaiseksi. Niin ei ole niin mitään järkeä syöttää Suomessa yhtään sokeria näille mehiläisille. Paitsi sitten poikkeuksena tietysti se hetki, kun me kerätään kaikki hunaja pois, niin sitten yleensä annetaan mehiläispesille niin, talviruoka. Mutta hunaja, mitä Suomesta pystyy ostamaan mehiläistarhaajilta, niin voin sanoa, että se on 100% kaikilla. Että korkeintaan joku amatööri, joka ei taju mistään mitään, on vähän tyhmäkin samalla, niin siltä voi saada se on voinut yrittää syöttää mutta en mä usko, että täällä on niin tyhmää sakkia